No niin, siellähän sitä olla. Mikäs pörinä täältä kuuluu? Käymäpäs kahtomassa. Mikäs pörinä täältä kuuluu? No mikäs se Eemillä on? Oho! Onko sulla tiellä tämmönen? Oho! Onko mönkiä? Kylläpä sillä passoo ajeli. Oikein ratiota kaikki. Semmonen. Paina vaan kasva. No. Mulla on tässä nyt tämmönen... Mulla on tämmönen kuva, eihän tässä nyt kuvausvalloa tarvis, mutta mulla on tässä tämmönen alapuolella tämmönen... Kamera alapuolella tämmönen kuvausvalo. No pitää tuollekin telin hankkia, niin... Nyt on kuule... Minä ja mun nyt sitä pitää mä vähän niinku käsiin tuossa. Emi, aja! Em, paina kaasua näin! Ei. Niin tota... Emi, paina kaasua näin! Ja nythän on semmonen... Mä voin näyttää, että tuolla on homma. Semmonen homma, että tähän videoon voitta sitten niinku... Minä tiedän semmosen, nyt tehdään semmonen kysymysvastausvideo, mihinkä tullut minun vaimo mukka. Nyt voitte kysyä vaimolta, tota... Tieten niin asiallisen, ei, ei kysellä mitään tätä pimppiä tissi, että kyllähän työ nyt tota, kaikille runkkarille niin ei niitä pimppiä tissi kysymyksiä, että ne hylättää heti automaattisesti, että kysykää mitä kysytte, mutta voitte vaikka kysyä, että monesti kun minä viikossa sitä höllä, mutta ei mitään niin kuin, muita semmoisia höpö juttuja. Vaan, ja sitten, nyt kun tuu laitatte ne kysymykset sinne, niin laitatte, että kummallekko ne on, potulle vai vaimolle. Jos on vaimolle, niin laitatte vaimo, ja sitten kysymys. Jos ne on mulle, niin pottu ja kysymys. Jos ne on yhteinen kysymys, kummallekin. Ja sitten vaikka että pottu ja vaimo. Niin. Sitähän on kysytty, että milloin se vaimo tulee videolle, nyt se tulee. Eli se on sitten samassa videossa minun kanssa istuu vieressä ja tota, sitten vastaa. Se saa itse vastata omaan kysymykseen. Miltä se kuulostaa? Näin. Voitte kysyä vaikka, että no mitenkäs paljon se ärsyttää, kun tulee läpsy persille ja tuota, yllättää ja kamera käy, miltä se tuntuu. Tämmösiä. Se oli niinku tämä, ehkä tämä videon nyt, videon tota niin pointti, minkä minä lähdin tässä tekemään, että tämmönen pikku ilmoitus. Niin tässä kun on nyt tämä valo, onko, tää, mitenkä se tota niin, mitenkä se nyt tota niin, mitenkä se nyt tota niin, mitenkä se nyt tota niin. Vaan tällä voidaan tosiaan, niin on tätä, mutta mulla on tähän semmonen teline, kunhan minä nyt virittelen, että minä saan tämän kameran ja tämä kuvausvalon sitten yhtä aikaa tähän. Että minun ei tarvitse nyt erikseen tätä käsillä pielää tässä. Mutta tuota... Semmosta. Ja ensi viikollahan minä menen tuossa... No sunnuntaina lähden merikarvialla sitten käymään ja... Tuota... Kaappiaspäivälle tuos, ja ketkä ei tiedä, että mitkä ne kaappiaspäivät on, niin... Niin. Ne on niinku... Niinku Eomerin jälleenmyyjille tarkoitetut päivät, missä kalastetaan, testataan niitä vieheitä ja tuotteita, ja saadaan informaatiota ja tietoa, jos tullaan ensi kaudelle uusia ja kaikkea tämmöistä. Ja ne on semmoset päivät. Ja tuota, elikkä VK-storehan on Eomerin jälleenmyyjä, niin tuota, minä olen silloin siellä kanssa. Koska minä olen VK-storeilla töissä ja ennen minä olin Wangerilla töissä ja näin edelleen.
pesiksi minä sillä merikarvilla. Tai jotkuthan on luullut, että minä Eomerilla töissä, mutta minä en ole Eomerilla. Eomerilla töissä, vaan Eomer on ainoastaan jälleen myyjä, jonka kanssa minä teen sitä kautta yhteistyötä, mutta en minä töissä siellä ole. Mutta näin, tulipa sekin selväksi. Ja, eipä mulla tässä muuta. Kalassa on käyty, mutta nyt on ollut semmoista aika nihkeitä. Eilen karkkutin yhden. Vertikaaliin löi ihan hyvän kokoinen haaki, mutta ei pysynyt kiinni. Ja mullahan tosiaan se My Day tarkoitus tehdä sinne kalastuksen yhteydessä. Tai My Day, mutta semmonen, että missä tutustutaan siihen minun työhön niin kuin enemmän sen jakson muodossa. Mutta sitä en oo. Nyt ei käytännössä ole materiaalia mulla yhtä, että katsotaan mikä päivä. Eihän se kuin yksi päivä, yksi hetki. Muutama minuutti saattaa riittää siihen, kun on jo jakson verran materiaalia, mutta nyt on ollut tiukassa kalaaja. Noihin myrskyjen jälkeen niin vähän joten, niin en tiedä mikä siinä on. Mutta muuten niin kuhalla nyt, niin kuhalla esimerkiksi, niin ne syöntipiikit, niin ne on lyhyviä, aika lyhyviä. Ja sitten mersuhomma, niin mersuhan kävi vikalista, että minä hain mersu vikalista, niin ainoastaan yksi juttu tuli, alapallo nivel pitää vaihtaa. Elikkä leimalle alapallo nivel. Vasemmalle puolelle, että mikä vitun pallo se on, sehän ei maksa paskaakaan. Ja katsokaapas, täällähän on mersu, mikäs tänne on tullut? Mikäs tänne on tullut? Katsokaa. Merkki on siinä, mersun merkki. Elikkä Opeli voitti mersu tässä katsastusmittelössä. Emännän Safira meni ykkösellä läpi. Mulla tuli niveleen alapallon niveleen vaihto. Mutta minä tiesin, että siinä ei hirveästi ole, koska siihen on laitettu kaikki kaikki yläpää osat. Pakoputki on uusi. Taakse on laitettu jarrupalat, jarrusatulat, jarrulevyt. Ja kaikki melkein kuluvat osat, että ei siinä nyt hirveätä, mutta eteen kun ei ollut laitettu niitä alapalloja ja sun muita härpäkkeitä, niin siitä se jäi sitten kiinni. Mutta ei se haittaa. Laitetaan se kunta ja otetaan leimatasku. Mutta nyt minä lopettelen, mutta videon pääpontti, tämä nyt on reppelyt tästä vähän sinne sun tänne nyt. Mutta se pääpontti on, että kysykää minulta ja vaimolta, me teemme yhdessä videon, missä vastaamme näihin kysymyksiin. Tämmöistä ei ole ennen tällä kanavalla ollut ensimmäistä kertaa. Ensimmäistä kertaa nyt, niin tämmönen juttu on tulossa. Kaudella 5. Muistakaa, tämä on vitoskausi. Ja niin kuin olette huomannut, niin vitoskaudessa ollaan nyt tehty. Minä olen tehnyt niin kuin tavallaan semmoisen comeback. Voisiko sitä sanoa comeback? Comebacki, että minä vaihdan kamera. Minä muutin nyt kuvaustyylin tuossa niin kuin ennen. Minä kuvan itseäni, minun omaa naamaa, kaunista naamaa. Vaikka sillä hammas puuttuukin, niin ihan vitun sama. Ja sinne on tullut semmosia entisajan juttuja, vähän sketsejä ja vähän läpsyttelyä ja kaikkea tämmöstä. Kyllähän te tiedätte. Mutta tällä linjalla jatketaan nyt. Ei muuta kuin näihin kuviin ja näihin tunnelmiin.